Anella, 21V. Olen Valkeakoskelta alun perin, mikä on siis pieni paikka Tampereen vieressä. Ja niin, muutin tänne vuosi sitten, vähän reisku vuosi sitten opiskelujen takia. Opiskelen siis sosionomiksi nyt toista vuotta. Menin eka lukioon peruskoulun jälkeen ja tuntuisin, että ei. Ja mä vaihoin kaksoistutkintoon. Sitten oli niinku kansainvälisen kaupan merkonomi. Se amispuolen ala sitten halusin vähän eri puolta lähteä koittaa. Ja oon ollut just paljon jollain seurakunnan lastenleireillä ohjaamassa ja jotain kerhoa ja sellaista. Niin sitten täysin, että joo, että lapset ja nuoret ja sitä kautta niin kuin asiakkaiden kanssa tehtävä työ niin on se, mitä haluan tehdä. Mitä ylipäätään haaveet ja unelmat sulle merkitsee? Kyllä mä haluan mennä haaveita kohti joo ja haaveilen monista jutuista, mutta että ne ei ole semmoisia kiveä hakattuja. Et kyllä mä ajattelen paljon tuommoista juttuja, että mitä sitten vaikka joskus. Että kyllä mulla on silleen periaatteessa selvät sävelet, mutta mä en halua, että ne liikaa määrittää. Millaisia ne sun unelmat ja haaveet on, mitä sulla on tällä hetkellä? No työn puolesta niin haluaisin tehdä lasten kanssa duunia ja erityisesti siis kehitysvammaisten lasten kanssa. Henkkohtaelämä, niin en mä tiedä, mä haluaisin sitten sut tosi chillin sellaisen, että mä en halua kauheasti just lukita mitään. On semmonen, ettei murehdi liikaa. Se on vaan siis, että semmonen positiivinen mindsetti periaatteessa. Niin se on semmonen, millä mä oon aina mennyt ja millä mä tuun varmaan aina meneen. Että aika lungia elämää on eletty ja toivon, että tuun elämään